Mä kato tää perkki, mitä mä hoveraan. Niin, niin. Se on minä, mä oon nimiä. Mä just top fragaan. Älä jaksa! Nyt sä voit tehdä noi! Spawnit on luo aina, se on toinen kyllä aika vitu. Niitä käy tappu. Eiks tossa sillalla ollu se noma äsken? Joo. Niinku... Todellista. Ei, miks sä käy nyt? One down. Hard point is active. Two down. Ei joku, ei se disconnectaa. Se tehdään. Tää on kyllä niinku vittu top tier gameplay. Mun peli kaatus.